Kädet ikkunaan! Pistä ne vittu kädet ikkunaan vasten! Ei se mene Suomeen! Se on venäläinen! Put your hands on the... Mikä vittu on tuulilasi englanniksi? Vitustako minä tiedän? Put your hands on the glass! Rokiver! Kiitos, poikki! Aina jo. Ja kävelyvauhdilla. Niin. Mennään kävelyvauhdilla. Ei slow motionilla, vaan rauhassa. Ui saatana, just näin. Oho, näin. Ranteesta ja kyynärpäästä. Joo. Näin. Ja tämmöisellä vittu kirvesvarsiotteella. Joo. Ja tästä lähtee. Nyt olet tohon. Eikö? Okei. Ja kiitos, poikki.